Tervetuloa tähän Turku Energian lämpöyksikön webinaarisarjaan ja tänään puhutaan vähän energiaremonteista. Ja asiantuntijoina tänään olen itse minä, eli Susanna Tuominen, ja sen lisäksi mun kollega Joona Salmi on täällä paikalla kertomassa tästä energiaremonttiasioista. Joo, moikka munkin puolesta. Aiheena meillä tänään tosiaan onkin energiaremonttiopas, joka on Turku Energian tuottama opas teille taloyhtiöasukkaille ja miksei muillekin. Tämän webinaarin sisältönä on käydä läpi energiaremonttioppaan sisältöä muutamin nostoin, esimerkkejä sieltä ja sitten puhutaan ihan yleistä asiaa energiaremonteista. Joo, ja sitten vähän sitä, että mikä sitten on tämmöinen energiaremonttiopas, joka me on tosiaan nyt julkaistu. Eli miksi Turku Energia on tehnyt energiaremonttioppaan, niin ollaan ihan tunnistettu tällainen tarve. Eli nyt energiakriisin jälkeen varsinkin niin paljon kiinteistöissä halutaan tehdä tietysti energiatehokkuustoimia. Ja sitten toimijoita on paljon tässä kentällä, niin on hyvä myöskin, että on sitten oppaita sinne kiinteistön omistajille, käyttäjille, että tiedetään mistä asioista puhutaan. Pääasiasta energiaremonttiopas on suunnattu taloyhtiöille ja taloyhtiön asukkaille, mutta soveltuu ihan kaikille aiheesta kiinnostuneille käyttäjille myöskin. Energiaremontista tai remonttioppaasta on saatavilla tämmöinen tiivistetty versio, joka on ladattavissa tuossa nyt näytöllä näkyvässä QR-koodista. Ja sen lisäksi on sitten sellainen pidempi, laajempi versio, joka on sitten saatavilla olemalla yhteydessä meihin tai Turku Energian asiakaspalveluun esimerkiksi. No energiaremontti yhdistetään usein eri asioihin ja mitä se tässä kohtaa tarkoittaa se energiaremontti? Mihin sillä tässä energiaremonttioppaassa viitataan? No tässä energiaremonttioppaasta yleisestikin energiaremontti on sellainen, missä parannetaan sitä kiinteistön energiatehokkuutta ja sitä kautta sitten vähennetään sitä energiankulutusta, mikä tietysti tuo sitten ihan euromääräisiä säästöjä myöskin. Ja sen lisäksi energiaremontti voi olla sellainen, mikä vaikuttaa myöskin kykyyn tuottaa energiaa, puhutaan vaikka aurinkopaneeleista, ja sitten myöskin ajoittaa sitä energiakäyttöä esimerkiksi kysyntäjouston kautta. Eli tuossa mainitsemani remonttikohteet, aurinkopaneelit, kysyntäjousto on esimerkiksi energiaremontteja ja sen lisäksi esimerkiksi lämmitysjärjestelmän muutokset ne kuuluu myöskin sitten energiaremontteihin. No, taloyhtiöllä on aika paljon asioita varmasti lautasella, niin minkä takia just energiaremontti olisi sellainen tärkeä asia, mikä olisi hyvä toteuttaa siellä ja siihen olisi hyvä mennä syvemmälle? No niin kuin tuossa jo mainitsikin, niin energiaremontti tosiaan voi vaikuttaa siihen energian kulutukseen pienentävästi yleensä ja sitten parantaa silloin sitä taloyhtiön esimerkiksi sitten taloutta. Että kun saadaan vähän kustannukset pienemmäksi, niin totta kai varsinkin tässä maailmantilanteessa niin on tosi hyvä, että saadaan vähän säästöjä sitten sitä kautta. Jos mennään vaikka lämmityspuolelle, niin saadaan, tai ilmavaihtoremontteihin, jotka myöskin on energiaremontteja, niin silloin myöskin ehkä saadaan sitä asumismukavuutta vähän paremmaksi, kun ilmavaihto on tarpeenmukainen ja lämpötilat on tarpeenmukaiset, niin silloin on ihmisen kiva olla ja asua. Ja sen lisäksi toki erilaiset energiaremontit voi ihan lisätä kiinteistön arvoa myöskin. Sitten on tietysti tämmöiset vastuullisuustavoitteet, puhutaan päästövähennyksistä, ilmastotavoitteista ja konkreettinen on ihan sitten kiinteistö-E-luvun parantaminen myöskin. No, jos nyt puhutaan yleisesti taloyhtiöhankkeista, niin minkä takia sen taloyhtiön asukkaan täytyisi paneutua energiaremonttiin hyvin, että mikä tavallaan se etu on siitä sille asukkaalle? No joo, on toki aina hyvä, että tämmöisessä energiaremontissa on mukana, tai onkin aina ulkopuolisia toimijoita, urakoitsijoita ja muita. Mutta niin kuin sanoin aikaisemmin, niin energiaremontteja tekevien kenttä on tosi laaja. Siellä on paljon erilaisia osaajia ja sen takia on toki hyvä, että siellä sit itse kiinteistöomistajat, asukkaat myöskin tietää, mistä puhutaan, kun valitaan vaikka niitä yhteistyökumppaneita siihen remonttiin. Sitten yleensä ennen energiaremonttia tehdään erilaisia kilpailutuksia, kustannuslaskelmia ja muuta, niin jotta ymmärtää, mitä niissä dokumenteissa kerrotaan, niin on myöskin sit hyvä tietää ainakin niin perusjuttuja, että mitä se energiaremontti tarkoittaa.
Ja tosiaan välillä voi olla jotain puutteita vaikka niissä dokumenteissa, mitä teetetään, tai ei se tekijä olekaan osannut huomioida kaikkia sen kiinteistön tarpeita, niin on silloin tärkeää, että just ne, ketkä sitä kiinteistöä käyttää, niin myöskin sitten ymmärtää vähän paremmin, että mitä siinä tehdään. Ja sitten ei ole pelkästään se, kun sitä tehdään, vaan myöskin sitten se jälkiseuranta ja kaikki käyttöönotto ja muu, niin on tosi tärkeää, että siinäkin kohtaa sitten osataan huomioida kaikki tarpeelliset asiat. Ja vähän, vaikka siellä usein on valvoja, mutta kyllä se sitten on se kiinteistöomistajakin, joka voi vähän valvoa sitä remonttia. No, jos mä summaisin nyt tätä energiaremontin päävaiheita, niin se olisi tietenkin laadukas suunnittelu ja valmistelu ennen sitä remonttia. Sitten sen jälkeen suoritetaan laadukas kilpailutus, tehdään hyvät tarjouspyynnöt. Sen jälkeen työn aikana tehdään laadukasta valvontaa, jotta ne sovitut asiat ja tavoitteet varmastikin täyttyy siinä hankkeessa. Ja sitten lopuksi laadukas jälkiseuranta, eli just sitä, että on asetettu ne mittarit, joita kyetään seuraamaan siellä hankkeen jälkeen. Ja sitten voidaan myös tarvittaessa tehdä niitä oikeita säätöjä ja muutoksia, jotta sitten se toimii optimaalisesti se remontin kokonaisuus niin sanotusti. Ja tästä summana onkin sitten se paras lopputulos. Kyllä, ja tuohon vielä, että ennen kuin siirrytään vähän kertomaan lisää energiaremonteista, niin täytyy muistaa, että opas on vain suuntaan antavaa, että ei voi painottaa sitä, että ammattilaisten käyttö on myöskin sitten tärkeää. Aivan. Joo, no jos me nyt lähdetään itse siihen energiaremonttiin ja aloitetaan sieltä ihan alusta, eli mennään sinne suunnittelupöydälle, sinne taloyhtiöpalaveriin, niin mitä siellä lähtökohtia pitää määritellä? No ainakin se on hyvä alkuun tehdä, on, että ihan sovitaan keskenään, että mikä se päämäärä sillä hankkeella on, eli mihin sillä energiaremontilla pyritään. Joo, ja tähän tietysti liittyy just tähän lähtökohtien määrittelyyn vahvasti se, että mitä tavoitellaan, että onko se just ne säästöt ja mitä muita tavoitteita, onko se asumismukavuuden parantaminen tai muuta. Ja ei pelkästään se, että mitä tavoitteita on, vaan myöskin se jälkiseuranta, että miten sitten seurataan, että niihin tavoitteisiin päästään. No sitten yhtenä kohtana on tietenkin myös tämä rakennusten erityishuomiot, eli siellähän voi olla muuttuvia käyttötarpeita, asuntojen määrä lisääntyy, vähenee, tulee liiketiloja. Lisäksi voi olla lähiaikoina tulossa vaikka muita remontteja, joita olisi hyvä sitten ehkä miettiä yhdessä energiaremontin kanssa. Ja tällaiset erityishuomiot, mitkä varmasti on kyllä taloyhtiön sisällä sitten tiedossa, mutta ne on aina hyvä käydä läpi, että mikä tähän voisi vaikuttaa lähitulevaisuudessa ja jopa lähihistoriassa. Joo, ja sitten jotta saataisiin sieltä sitten parhaat mahdolliset hyödyt myös euromääräisesti, niin on erittäin tärkeää myös tarkastella, että onko just tälle energiaremontille, mitä aiotaan tehdä, niin saatavilla jotain tukea tai rahoituksia. Että usein energiaremonteille on tukiakin ollut viime vuosina, ne toki aina sitten vähän vaihtelee vuosittain, ja on esimerkiksi vihreän rahoituksen malleja, että ne kannattaa kyllä aina selvittää, niin saadaan sitten parhaat kustannushyödyt. Joo, ja jos nyt hypätään tuohon nykytekniikan toimivuuteen, niin se on aina ennen remonttia hyvä tarkastaa ja selvittää, että se varmasti toimii juuri sillä tavalla, kun sen pitääkin toimia. Eli että se perustoiminta siellä talotekniikassa ja kiinteistölaitteissa olisi niin kuin perustasolla ja se toimisi ihan vähintäänkin kohtalaisesti, sanotaan näin, että ettei siellä olisi kaikki säädöt ja asetukset aivan väärät jo niin kuin ennen koko remonttiin lähtöä. Joo, ja se mikä saavutetaan tosiaan sillä, että ne on kaikki niin toimivia kuin ne voi nykytekniikalla olla, niin sitä kautta saadaan sitten tieto siitä todellisesta energiantarpeesta, ettei lähdetä tekemään uusia investointeja sille periaatteelle, että nyt katetaan se koko energiankulutus, mikä se on ollut ennenkin, vaan ensin pistetään sitä nykytilannettakin sen verran kuntoon, mikä on tietysti järkevää ennen uusia investointeja, niin saadaan sitten oikeasti ne tarpeenmukaiset investoinnit tehtyä, ei ylisuurta eikä sitten myöskään alimitoitettua. Joo, ja tästä on myös niin kuin ihan varmasti taloudellistakin hyötyä sitä kautta, tai suoranaistaloudellista hyötyä sitä kautta, että siellä voi olla myös komponentteja, järjestelmiä, osia tai muita, mitä voi sitten säästää ja käyttää myös tulevaisuudessa, ettei sitten energiaremontin yhteydessä niin sanotusti raivata kaikkea pois, vaan siinä kohtaa on tiedossa ne säästettävätkin osiot, että mikä on hyvä säilyttää siellä kiinteistössä. No mutta jos me sitten hypätään vielä
lähinnä tuohon tilannekuvaan siitä talotekniikan tilasta, niin sieltä olisi hyvä tarkastaa muutamia osa-alueita vähintään. Ja näitä on käsitelty myös meidän aiemmissa webinaareissa, mutta kerrataan vielä lyhyesti näitä asioita. Eli tietenkin tärkeimpänä kiinteistöissä usein on se lämmitys ja se sisälämpötilat on yksi hyvä indikaattori, mikä on hyvä ainakin niin kuin tunnustella, että onko se sopiva, onko se tasainen. Eli joissain kiinteistöissä vesikiertoinen patterilämmitys, se voi olla epätasapainossa, jolloin sitten vaikka ylimmissä kerroksissa lämpö ei tulekaan ihan samalla tasolla kuin vaikka vähän alemmissa. Ja tähän on syytä sitten tehdä se verkoston tasapainotus, joka sitten tekee sitten hieman energiatehokkaamman ja näin se toimii myös sillä määrätyllä tavalla. No sitten seuraava kohta ehkä, mikä on yleinen, toki riippuu aina vähän kiinteistön tilasta, on tietenkin ilmanvaihto. Eli oli sitten koneellinen ilmanvaihto tai ei, niin on hyvä selvittää muutama asia. Ensimmäisenä kohtana on ehkä lämmöntalteenotto. Lämmöntalteenoton hyötysuhteet on hyvä käydä selvittämässä. Se voi selvitä joko rakennusautomatiikasta suoraan tai sitten se täytyy ihan itse, tai ei itse, mutta ammattilaisen toimesta laskea. No sitten yksi ilmanvaihtoon liittyvä asia on painesuhteet, eli kiinteistössä voi olla ylipainetta, jolloin sinne tulee epäpuhtauksia ja sitten alipainetta, jolloin myös epäpuhtaudet lisääntyy kiinteistössä, että se ilmanvaihto olisi sopivassa tasapainossa. Nämä on ainakin sellaiset pari kohtaa, mitä näistä järjestelmistä on hyvä tarkastaa sitten. Joo, ja lisäksi sitten toki on hyvä tarkastaa, jos kiinteistössä on jäähdytystä, että myöskin kiinteistöjäähdytys on sitten tarpeen mukaista. Sitten lämmityksen tarve kesäisin, onko jotain tiloja tai tarpeita lämmittää kesäisin vai voitaisiinko sulkea vaikka koko lämmitys kesäajaksi. Toki usein automaatio hoitaa sen, että ei siellä lämmitys kesällä päällä olekaan. Sitten on kiinteistöjä, joissa voi olla jotain sulanapitoa kadulla tai vaikka parkkihallin liuskassa, niin tietysti senkin pitää sitten olla sillä tavalla päällä, ettei turhaan lämmitetä ilmaa, että ainoastaan silloin, kun sitä sulanapitoa tarvitaan. Ja valaistusten ajastukset pihalla, rappukäytävissä on myöskin yksi tämmöinen, mistä energiaa voi sitten säästää ja kannattaa pistää kuntoon ennen kuin energiaremontteja tehdään. Ja lämmin käyttövesi on aika suuri energiasyöppö, niin myöskin tämän vesihanojen virtaamat on sit syytä tarkastella, että onko ne tarpeen mukaiset, ettei sitä vettä sitten kulu ihan liikaa yli tarpeitten silloin, kun sitä sieltä hanasta tai suihkusta päästetään. Kyllä, ja yksi tietenkin riippuen kiinteistön tilasta niin on tämä rakennusautomatiikan säätöjen tilanne ja niiden toimivuus. Eli niin kuin sanoin aiemmin, niin sieltä voi selvitä joitain näitä asioita suoraan, jos on laadukas rakennusautomatiikkajärjestelmä, mutta jos se taas ei ole, niin on kuitenkin hyvä käydä läpi, että mitä se tällä hetkellä säätää ja miten se toteuttaa sitä omaa tehtäväänsä. No tällaisia selvityksiä, mistä nyt puhuttiin, niin näihin on syytä käyttää aina ammattilaista. Eli vaikka siellä olisi se laadukas rakennusautomaatiojärjestelmä, niin on syytä ottaa siihen ammattilainen selvittämään kattavasti se kiinteistön energiatehokkuuden tila ja samalla myös sitten tietenkin tarkastaa laitteiden kunto. Yleistä neuvontaa tähän aiheeseen saa monista lähteistä. Yksi on Motiva, sitten on Varsinais-Suomen alueella Valonia ja sitten tietenkin meidän kautta eli Turku Energialta saa myös sitten neuvontaa ja apua tarvittaessa tällaisiin haasteisiin. Kyllä, ja sen lisäksi, että sitten selvitetään sitä nykytekniikkaa, niin samalla saadaan vähän selvitystä sitten siitä, että mitä mahdollisuuksia siellä kiinteistössä on tämmöisille energiatoimille, eli saadaan selvitettyä sitä energiatehokkuuspotentiaalia niin sanotusti. Eli on tärkeää löytää ne just sen kiinteistön ne energiatehokkuuteen liittyvät heikkoudet ja vahvuudet ja saada tilannekuva sitten siitä ja sitten sitä tietoa semmoisista osista, missä on selkeästi sitä parantamisen varaa ja mitä voi tehdä. Kaikkiin kiinteistöihin ei sovellu samat asiat, vaikka aurinkopaneelit, jos katsoo vähän väärää suuntaa tai varjossa tai jotain. On hyvinkin erilaisia kiinteistöjä, jokainen kiinteistö on kuitenkin loppujen lopuksi omanlaisensa, niin se on myöskin tärkeä asia tässä ensiaskeleissa.
Joo, ja nyt me ollaan tosiaan saatu sitten sellainen kuva tästä nykytekniikasta ja energiatehokkuuspotentiaalista, eli nämä ensiaskeleet tavallaan siihen energiaremontin käynnistämiseen on nyt otettu ja voidaan hypätä seuraavaan teemaan, joka onkin mielenkiintoinen, eli energiaremontin hankintaprosessi. Ja tästä hankintaprosessista yleisesti sen verran, että tämä on ehkä niin kuin sen taloyhtiön näkökulmasta niin se tärkein asia, mikä määrittää sen, että niihin tavoitteisiin päästään ja oli sitten energiamääräiset tai taloudelliset tavoitteet, niin ne toteutuu ne tavoitteet. Joo, ja kaikki tässä hankintaprosessissa lähtee käyntiin tuossa tarve ja sitten siitä hankintasuunnittelusta. Ja tämä tehdään tosiaan aina ennen kuin ne kilpailutukset itsessään siitä urakasta alkaa. Ja siihen sisältyy oikeastaan nuo aikaisemmalla dialla esitetyt kohdat, mistä kerrottiinkin, että katsotaan just sitä nykytilannetta ja korjataan ehkä jo jotain ja vähän sitä kiinteistön potentiaalia, niin ne kaikki sitten sisältyy tähän, että ne lähtökohdat, siis sen lisäksi tavoitteet. Ja sitten tietysti tarvii myöskin miettiä niitä reunaehtoja, että olisi kiva tehdä kaikkea, mutta mitkä on sitten ne reunaehdot, joilla saavutetaan se haluttu tavoite, miten se toteutetaan ja tehdäänkö samassa yhteydessä sitten kenties jotain muita tarvittavia remontteja, niin se on hyvä tehdä ennen kilpailutusta. No, hankesuunnittelu on myös hyvä yhdistää riskikartoitus. Ja riskikartoituksesta sen verran, että se voi usein jäädä sellaiseksi näennäiseksi toimenpiteeksi, että luetellaan riskit ja jätetään se sikseen, eikä hirveästi sen hankkeen edetessä niin ajatella niitä asioita, mutta siihen riskikartoitukseen on syytä paneutua huolellisesti ja niitä kannattaa tehdä oikeastaan koko sen hankkeen ajan siten, että kun se ymmärrys ja hahmotus siitä hankkeen kokonaisuudesta kasvaa, niin samalla myös päivitetään sitä riskikartoitusta eteenpäin. Ja tämä auttaa ennakoimaan, mutta myös pienentämään niitä tulevia riskejä ja jos ne toteutuu, niin pienentämään niitä riskejä ja näin saadaan sitten kustannusta, laatua ja aikataulua käytännössä turvattua sen riskikartoituksen kautta paremmin. Kyllä, ja yksi, millä myöskin saadaan hallittua noita riskejä, on se urakkamuodon valinta. Ja urakkamuodon valinta riippuu paljolti siitä, että millaisia henkilöitä siinä kiinteistöjen omistajuudessa on mukana, eli mikä se osaamistaso on siellä itsellä, niin sen mukaan ehkä kannattaa sitä urakkamuotoakin miettiä, että miten laajaa apua siihen tarvitaan, miten laajasti vaikka tarvitaan valvontaa ja muuta. Pitää kuitenkin aina muistaa, että oli urakkamuoto mikä tahansa, niin kyllä siellä silti vastuit myöskin siellä kiinteistön omistajilla ja hallitsijoilla muuten on, että ei kokonaan niin kuin poistu sitten ne vastuut siitäkään. Mutta tuolla urakkamuodon valinnalla tosiaan sit vähän hallitaan sitä hankkeen sisältöä ja yleistä koordinointia. Joo, ja jotta siihen urakkaan saadaan sitten ne sopivimmat ja parhaimmat tekijät niin monesta näkökulmasta, niin tärkeänä nousee myös kilpailutus ja tarjouspyyntöjen laatiminen. Yleisesti ottaen niin ne kannattaa, kaikki hankkeen osa-alueet olisi hyvä kilpailuttaa ja pyytää niistä useita tarjouspyyntöjä eri toimijoilta. Se on aina tilaajan etu ja näin saadaan sitten ne pätevimmät ja sitten taloudellisesti myös parhaat tekijät siihen hankkeelle. Nämä tarjouspyynnöt on hyvä laatia huolella ja siinä on aina käytettävä sellaista henkilöä, kenellä olisi vähän kokemusta ja osaamista siihen tarjouspyynnön laatimiseen. Eli että olisi se ymmärrys siitä energiaremontin läpiviennistä myös niin kuin koko laajuudeltaan ja että osaa vaatia niitä asioita. Ja nämä on mahdollista ulkoistaa, mikäli siellä taloyhtiön tai isännöitsijän roolissa ei ole välttämättä sitä sopivaa kokemusta. Ja ulkoistamisessa olisi aina hyvä muistaa, että se olisi myös puolueeton ammattimaisuuden lisäksi myös puolueeton tekijä. Ja tähän ehkä sitten vielä täydennykseksi, niin sopimustekniset asiat on myös hyvä niin kuin ulkoistaa sellaiselle taholle, ketä oikeasti hallitsee ne, jottei sitten hankkeen aikana tai sen jälkeen varsinkin niin tule mitään yllätyksiä sieltä puolelta myöskään. Joo,
Energiaremontti on siis laaja kokonaisuus ja tässä nyt vähän pintapuolisesti raapastiin asiaa, mutta kuten sanottu, niin se tiivistetty energiaremonttiopas on ladattavissa sieltä meidän nettisivuilta. Kun vähän kelaa videota apäin, niin löytyy se QR-koodi. Ja niin sen lisäksi on tosiaan tänne laajempi energiaremonttiopas myöskin saatavilla, kun on sitten yhteydessä meihin. Ja tuossa on vähän sitten sen laajemman oppaan sisältöä, eli siellä on nuo energiaremontin perusteet, joita tässäkin jo kerrottiin. Sen lisäksi sieltä löytyy sitten vähän sanastoa, eli niitä termejä, mitä käytetään, kun puhutaan energiaremontista. Sitten siinä onkin nuo lähtökohdat, nykyinen tila, selvitys, työ siitä potentiaalista, niin niistä jo tässä webinaarissakin kerrottiin. Erilaisia vaihtoehtotarkasteluja löytyy oppaasta, esimerkkitoimenpiteitä ja sitä, miten niitä kannattaa yhdistää siinä peruskorjauksiin. Hankintaprosessi, kuten sanottiin, niin on tosi tärkeä asia. Löytyy myöskin siitä laajemmasta oppaasta ja vähän noista energiatuista ja vihreästä rahoituksesta. Ja sitten tuommoinen muistilista ihan yhtiökokoukseen, kun voi ottaa mukaan ja ruksiin, että varmasti tulee sitten kaikki tarvittavat asiat huomioituu, kun aiheesta keskustellaan. Joo, no loppuun mä voisin ehkä nostaa tärkeimpiä asioita, mitä olisi syytä muistaa tästä webinaarista tai tämän energiaremonttioppaan lukemisen myötä olisi hyvä myös sisäistää. Eli tosiaan se, että hyödyntäkää mahdollisimman paljon niitä ammattilaisia ja muistakaa myös, että tätä neuvontaa on saatavilla monelta taholta. Eli kertauksena vielä Motivalta, Valonialta esimerkiksi ja meiltä Turku Energialta myöskin. Lisäksi on hyvä tosiaan panostaa niihin tarjouspyyntöihin ja sitten myös yksi, mitä ehkä ei korostettu tässä, on elinkaarilaskelmien vaatiminen. Eli kun pyydetään niitä taloudellisia laskelmia, niin muistakaa pyytää tarkat elinkaarilaskelmat, jotta niissä olisi eriteltynä kaikki kustannukset, mitä sen järjestelmän ylläpito, huolto, käyttö, toteutus, jokainen vaihe tarvitsee. Näin taataan se myös, että ne taloudelliset tavoitteet täyttyy. Ja sitten ehkä loppuun vielä kertauksena muistetaan se, että opas on suuntaa ja neuvoa antava, mutta älkää luottako pelkästään tähän oppaaseen, vaan hyödyntäkää niitä ammattilaisia. Kyllä, ja mikäli tosiaan tämä opas herätti teidän kiinnostuksen, niin ladatkaa ihmeessä tiivistetty versio ja olkaa meihin yhteydessä. Ja tämä on meidän ensimmäinen versio tästä energiaremonttioppaasta, että jos siihen jotain kehitysehdotuksia tulee mieleen tai muita parantamisehdotuksia, niin ehdottomasti rohkeasti vaan meihin yhteyttä, niin saadaan sitten palveltua teitä vielä paremmin näissä asioissa. Onko sinulla Joona enää mitään lisättävää vai kiitetäänkö tässä kohtaa? Ei ole lisättävää, että Tästä tuli kaikki. Joo, kiitoksia paljon. Kiitos.